No, minä olen vuottanut jo puoli tuntia, täällä taitaa olla ajat myöhässä tälle lääkärille. Aina on ne myöhässä. Joo. Ei oo. Mutta hyvä lääkäri on. Ai on vai? On. Me on kyllä En kuullut, tiedä. kyllä ammatto huostanut, että minkälainen lienee, liekkö käännä kuule kirjekurssina koko koulutuksessa. Mie en oikein nyt luota tähän lääkäriin. Osan vaikohan tuo korjata mitään vaivoja. Naapuri. Tuo ukko on ollut siellä, mitä se sille sanoo sitten. Niin, kahottaa mitä se sanoo. En sitä tiedä. Naapuri Unto sanoi, että on hyvä lääkäri. Ai jaa. Joo. Mikä se Untola Miten siellä oli? luotat untoon sitten? No se sanoo kyllä, minä luotan naapurin miehen. Aha. Ja siihen uskalsit tulla sitten siihen. Kyllä, kyllä. No minä on vähän kyllä epäileväinen. Ensin näin jo tämäkin, että nämä ajat on myöhässä. Niin. Eihän tässä ole vasta kuin 40 minuuttia istunut minä. Niin justi. Mitähän tehnyt? Kato, kahvila istuu vaan. En varmaan Ei edes. nää, eikä kuulu. Ei, No kun nämä nää... on taas kuntorusempi. Tervetuloa. Mahtuuhan tänne Tervetuloa. jonnoon vielä muutakin. Niin. No, Tuluu istumaan. pannaan penkki. Oot siellä nähdä sitä tulossa, kun siellä nyt näytät tuota... Mätästä. Hirvet on mätätetty. Oho. Susia tässä vähän Ja katsoo. hirvelihan on kyllä hyvää. Minä on suonuna naapuri Kaasa ukko, niin se aina mehästää. Mie en oo siltä ukolta suonut. Ai jaa, voimaholta. Ajat myöhässä. Niin on. He on ottanut 40 minuuttia, mie puoli tuntia. Ja No, se on mites pitkä siinä on? Mie kävin tuossa välillä tuolla kaupalla ja... No niin, tuli takaisin. Niin. tohtorilla on kiinni. No mitä tehnyt, kato väliajolla. Kahvila istuu. Niin ja äsken sinne meni hoitaja. Niin, hoitajien kanssa huostellaan. Nythän tää selvisi. Onko se miten pitkä ollut se hoitaja tuolla? No sen kun minä tulin Jos se tähän. sitä kun rupesi 40 huutamaan. minuuttia. No Herra, isä sentään. Ei, Nyt minä ei varmasti pääse. kerron Kaisalle, että ei kannata tälle lääkärille tulla. No pakkaspäivän jouttahan tässä istuu. Koikkalainen. Päivä. Päivä. Istu perseelle siihen, niin No minkälaista vaivoa sitä teillä on ollut nyt? Ilmoja on vähän pieryt tuossa ja No on niitäkin pieni kyllä. tuota asia on vähän semmonen arkaluontoinen, kun iltasilla pitäisi tuonne makuukamarin puolelle mennä, niin ei oikein tapahdu. Eikö uni taho tulla niinku? No. Onko se siitä? Päinvastoin, että pitäisi vähän saada semmoista piristystä. Ai, Se joo. Kylällä isot pojat puhuu, että on semmosia jotain lääkkeitä tämmöisiin hommiin. No. Naapurin Unto oli kanssa käynyt sinulta semmosia hakemassa. Joo, no sitten minä taidan tietää kyllä vaivan, joo. No siinä ei kyllä sen kummempia tutkimuksia kyllä tarvitse tehdä, jotta eihän siinä ole muuta kuin resepti kirjoitetaan ja käyt apteekista hakemassa, niin sehän on sillä hoidettu tää homma. Siinä on vaan semmonen, että ei oikein tähän paikalliseen apteekkiin oikein uskalla mennä, kun sitä rupeaa semmoiset tarinat liikkumaan, että No että sitten, tämmönen vaiva, niin ei se oikein nyt käy. Että no, eikö niitä olisi no missään... saatpihan se käyt vähän eteenpäin apteekilta hakemassa. Jos sulla... Entäs jos on kiire, tarviis jo kohta puolella ja... Ai on semmonen tilanne, no eihän mulla tässä nyt kyllä näistä luopus kyllä vielä, näillä on käyttöä mutta mulla on omassa käytössä näitä pillereitä, mutta saatan vielä sulle tässä muutama kappale vielä on, niin tässä nyt ja sitten käy hakemassa sitten sieltä apteekista lisää. Kiitos paljon. Joo, Ei ja se- tähän kirjoitan tämän reseptin, jotta joo, Semmonen reilu kuuri kerralla. joo, reilu kuuri. Käyn sitten toisen Joo, ja puolella. tulet sitten kun on tosissaan tarve lisää. Pitäähän ne hommat saada tehtyä, kato kyllähän me miehet tiedetään se, että teitä on ja
unto oli oikeasta. Hyvä lääkäri. Kiitoksia, kiitoksia. Sitä on monenlaista kuullut, kato, sitä on toisille hyvä ja toisille huono, mutta kiva, että saa palvella tälleen. Hyvä, kiitoksia. Joo, kiitos. Ei kun. Hyvää Hei. jatkoa. Hei. Hei. Huttunen, ei Simola. Simola oli ensin. Mitä helvettiä? Nyt kyllä mä vierin miehäsen olin vuorossa, nyt Huttunen kota tunnin. Tässä se nähdään, tuo ihan konitohtori. No niin. No terve. Terve mie. Mukava nähdä. No, mites ne hirvenlihat No, maistu? kyllä oli hyvät lihat ja hyvät paistit tehtiin ja niitä on syöty kyllä, että kiitoksia vaan. Ja Ja tuo Rantalainen, kun se on nyt siellä sen Kokkalaisen kanssa metällä tuolla Kanadassa, niin se kun sille minun vihaiselle Karjulle aina sitä rauhoituslääkettä astutuksen yhteydessä, kun se naapurin emakko on kuulemma kiimassa. joo, että vähän rauhoittu sekin, siinä ei olisi liian ärhäkkä se Niin, että toiminta. pikkusen, että se on aina semmoista nestemäistä ollut se Joo, no niin, just. rauhoituslääke. Se on varmaan, ymmärrettääkseni niin spiritus vortus on se just se sopiva lääke. Niin, se on just se. Karjurauhoittu. Kyllä, sillä se Joo, rauhoittuu. pannahan Niin. panlitteronin Ja astutuksen yhteydessä. astutuksen yhteydessä, että Niin, kyllä rauhoittuu karju. rauhoittuu, niin kyllä. Joo, vuorosta ja pannaan 2 litteronin Niin rauhoittuu. Kyllä se tuosta karju rauhoittuu mukavasti ja Joo. niin käy tuolla apteekilta hakemassa ja saattaa sitten, eikö ne perjantaina on, niin ne hirvi... Kello niin, 18 joo, niin, ja kun Joo, tervetuloa ja tässä. rouva mukaan. Ja otetaan. niin tavataan sitten siellä. Oikein mukava nähdään silloin, että... Niin. No, No, jos on kiirettä, niin minä lähden tässä Joo, jatkamaan. oikein. Siellä on niitä odottamassa. Hyvä. Heippa! Huttunen! No lopultakin, kyllä tässä on jo vuotattu. Okei, eihän tässä on pitkään tarvinnut vuotella. No, ole oikein hyvä ja istukkehan siihen. Ja tässä jo persus on turtuna, kun on tunnin vuotana. No sitä aina vähän jonoa tulee, mutta kyllähän se rauhassa odottaa vaan, niin ei se siitä. Nyt ei ole vakavaa tämä. Minkälainen vaiva se teillä on? Niin? Tuolla on jotenkin niin kuin tuntuna tiellä näin ja sitten vähän tiellä. On ollut semmosia kipuja. Joo. Jos se tohtori vähän kuuntelisi. No, Jos vaikka lie syvemmässä. No jos katsotaan, pitäähän se tutkia että kyllä täällä aika syvän toimi aika hyvästi. Katsotaan vähän tuosta keuhkoa kuunnellaan ja tätä. Kyllä muuten hyvältä vähän rahinnoa kyllä kuuluu ja onko se ollut vähän vilustusta ja muuta semmoista? No vähän vuon. Ei tätä voi sanoa, vähän romuskoon ollut. Pientä rahinnoa tuolla on, eli kyllä minä nyt luulen, että tämä on nyt vaan tämmöinen virus, ohimenevä virus on tässä vaan kyseessä, että ei tämä vakavempaa nyt minusta. Vai virus? No niin, kyllä Minulla minä... kun olen ollut viruksessa pelonkaan viikkoa, eikä nytkään virussa viikkoa. Miten sä nähden Mallassin kanssa vielä jaksaa? Kyllä tää on aika touhuu tämä. Tää ottaa vähän pilleriä. Tämmöistähän tämä.